Gummoron gubbara gummar. Tervetuloa uuteen videoon. Me ollaan BBB eli Bounce Back Boys ja tänään me ollaan meidän ensimmäisellä ulkomaan reissulla ja Topias kertoo siitä lisää. Me ollaan Tukholmassa, Ruotsissa ja olisi tarkoitus lähteä tsiigailemaan, että minkälaisia spotteja ja haasteita löytyy täältä. Tuossa varmasti kunnon hyvää settiä. Me ollaan niin kauan odotettu, että pääs ulkomaille, mutta nyt on ollut korona-aika pari vuotta, ei ole päässyt reissaamaan. Nyt aloitetaan tutusti turvallisesti Tukholmasta ja katsotaan mitä kaikkea saadaan täällä aikaiseksi. Tää on ehkä fotogeenisin BBB-intro ikinä. Tässä on niinku hieno näköala, mitä koskaan on ollut. Niklaskin siellä. Ja täällä meillä on meidän vieras Brandon Estola. Tour guide. Let's go! Ei oikein tajuta tätä lippusysteemiä. Ei niinku vaikuta siltä, että saisi ostettua sellaisia viikonlopun kestäviä, sellaisia metro, juna, INE-lippuja, niin mä menen nyt paikallisella kielellä, miten on vähän charmia tonne. Onneksi meillä on Vessu tulkkina täällä matkalla, koska ei me muuten pärjättäisi täällä. Miten me voidaan puhua, jos ne ei puhu suomea? Jag har en stora bebba. Sovitaanko, että sä et saa puhua ruotsia koko reissulla? Tai jos sä puhut, niin ainakaan mä en halua olla lähellä. Mä vielä taivutin väärin sen stora. Tässä on hyvä katu. Hyvä katu. Mä tykkään tästä kadusta. Kukaan ei oikeesti tiedä, että mun nimi on Mikael. Eli Mitä sä oikein teet? Mitä? Okei, eli lämpöhaaste. Brandon näytti tämmösen seinän meille. Tavoite pääsi tästä tonne noin aika kauas. Ja mä sanoin, että jolle me onnistutaan ykkösellä, niin mä lähden takas Suomeen. Oikeastaan aika hyvä, me ollaan kaikki nukuttu tyyli joku 4 tuntia viime yön. Me lähdettiin jo kentät niin aikaisin. Ei lähde. Hyvä tehdä tämmöstä kevyt juttua ihan ensimmäisenä, kun ei nukkunut hirveästi. Tuttu muuvi. Niin. Tulee päivän vaikein osuus, pyörähdysliike. Se oli siinä. Nöyryytetty. Oho, kun on Mission Impossible. Ja sitten tää liikkuvuus. Topiaksen vuoro, se vaan flashaa tänne suoraan läpi ilman mitään. Ykkösellä vaan. Mitä mieltä haasteessa ylipäätään? oli hyvä lämpöhaaste. Kiva. Semmoinen, että voi lähteä vaan suoraan tekemään ja sitten tulee lämmin siinä. Jep. Hell! Joo. ei refulla enää näillä 2 askeleen vauheilla. Tullut ehkä ilmi muissakin meidän videoissa, mutta on niin siisti olla uudessa paikassa, koska mihin tahansa sä meet, niin löytyy vaan näitä uusia spotteja vaan. Drive-by nöyryytys. Stay tuned. Whoa, that was cool. And unexpected. Oh, I almost got it. Joo, nyt se on hyvä. Joo, yes. Tää on tosi hauska, kun tehdään kaikkia tämmösiä vähän erikoisia juttuja välillä, kun nyt otetaan vähän valokuvia, jotta ihmiset mun takana tulee oikein kattoo ja hymyilee ja naureskelee. Hauskan näköistä settiä. Mut siis täällä meillä on tullut jo pari kertaa, ihmiset tullut positiivisesti silleen sanoa meille jotain kivaa tai niinku tullut kysyä vaan, että mitä me tehdään. Tullut tosi hyvät vibat tästä kaupungista jo. Mitä hauskaa, kaikkialla pystyy vaan kiipeen. Kun on ihan kuin olisi löytynyt parkouri uudestaan. On niin hauskaa, kaikkialla pystyy vaan kiipeä. Brandonilta taas niin hyvä haaste. Meni äsken ykkösellä, ei tullut vidille. Brandon, let's go. I can film it for you. Mä teen sen nyt ennen. Eka vidille. Turkulainen alkaa. Heti eka juttu, niin alkaa tuosta siinä minihaavoja tänne käsiin. Ei nää niinku muuten haittaa, mutta kirvelee aina tommoista vähän. Kättihaaste. Tukholman kovimpia spotteja, kovimpia haasteja.
Mä oon perus jossain reissus vaan jäävää tällaisia random kulmia tekee jotain. Okei. No niin, nyt saavuttiin ensimmäiselle kunnon spotille. Mikä tän nimi oli? Reiden Muurana. Sieltä tuli oikea ääntäminen, eli Punaiset muurit. Yksi Tukholman klassikkospotteista. Jos ootte ikinä nähnyt mitään parkour-videoa Tukholmasta, niin ootte varmasti nähnyt tämän paikan. Onks kukaan teistä ollut täällä aikaisemmin? Brandon on ollut täällä aikaisemmin. You've been here before. I've been here before. Do you want to tell something about the spot? Yeah, so one of the biggest things about this spot is that the local residents, they don't necessarily like us that much. So it's down now, but on that thing over there used to be like a parkour forbidden sign, which is complete bullshit because this is a public area. Yeah. And it's not backed up by any law or anything. But it's taken down now. Probably someone stole it. Good. So, it's okay now. It's okay to jump now. Hyvä päästä treenaa ekalla spotille nyt kunnolla. Let's go. Ai että. Hey, listen up, I've tried to tell you this 100 times. Not getting better by lying there pretending to cry. You won't repeat, you can see, cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. Oi jumma, mikä täältä löytyy? Mä oonkin presi. In between the lines, there's nothing there for you to complicate, we're not aligned. Melkein one bangi, mut ei tullu niin mä lähdin mahaan. Further sign of growing up, you're growing old, your life keep passing by. Up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. Tekee tarpeeksi chillisti sen ekan hypyn, niin sit se kongi lähtee hyvin ulos sieltä. Aikaisemmilla yrityksillä mä hyppäsin ihan liikaa. Mä silloin keskittyin siihen hyppyyn, niin ei se kongi lähde silloin millään, kun se pitää kuitenkin syöksyä silleen alaspäin eikä ylöspäin. That was the slowest damn Kong I've ever seen. Cries, leave out the fact that I am up against the thousand. That moved a bit. The jiggle. Liian peto, liian painava. I know, try to tell me how it's done. Mä muurit oikeesti sellaisia, ne liikkuu ihan sikan, sit jos sä tuut oikeesti vasten, niin ehkä mä jätän tän tähän, ei oo ehkä järkeä tulla tänne rikkospotteen. You don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. Niklaksen versio. Okei, tää lähtikö se aika paljon voltteja? Mä osaan vaan voltteja, enkä tommosia erilaisia. Ei tällaisia beans. Se on vähän silleen nihkeen korkea. Mun pitää panostaa vähän enemmän tohon ekaan nousuun, mitä mä haluaisin, mutta tuo hyppy ei ole niin pitkä, että tähän pitäisi niinku laittaa kaikkeen. Niin se on vaan vähän erilainen haaste. Nice. Kun on rehellinen bounce. Toi on hyvä. Tässä on tällainen bounce-seinä tässä. Täällä oli bounce kuulemassa. Mä tulin tässä silleen lasurilla vielä ali tosta, niin tuli vähän ankle thing, mutta se on se, kun tää menee niin sivuun, niin mä en ländäkään enää ihan suoraan, vaan mä ländän tälleen niinku vinosti. Mulla on vaan jalat vähän väärässä paikassa. Oikeesti vaikea ländää tuohon reunaan, koska se on niinku vino, että mun pitää mennä vähän pidemmälle kuin mitä normisti pitäisi, jos se olisi vaan suoraan. Yleensä tälle reissussa ei halus tehdä tämmöistä haasteet niinku oikeesti liian monta kertaa, sit vaan väsyy eikä jaksa tehdä koko viikonloppuun enää mitään. Tää oli tämmönen haaste, joka mä näin niinku heti kun me tultiin tänne, se vaan halu tehdä, mutta 2 yritystä, jos ei mene, niin sit mennään eteenpäin. Vähän parempi silleen, mutta huijaus. Voi jättää siihen, koska se oli mun parasta. Oikein. Askeleet vaan menee. Ai, undershoot ei tullut, overshoot ei tullut. Pitäis saada nyt vikayritys dramaattista. Viimeinen yritys. Viimeinen yritys. Tulee hirveet paineet silleen, että me pitää vaan silleen. Ei. Menee vaan ja silleen. Joo, testaa. Vikayritys taas. Tarvii ottaa mitään paineet, kun ei se niinku... Sä jätät sen kesken vaan sen takia, kun sä oot liian väsynyt, ei se niinku haittaa mitään. Sä oot päässyt gäpiin, sä oot tippunut laavaa sen yhden kerran, niin se on jotain.
Hyvä viimeinen syvä kyykky. Hyvää yötä. Ei voi mitään. Toi on power challenge. Ei noihin ole mitenkään ikuisesti yrityksiä. Varsinkin jos haluaa koko loppuviikonloppu vielä reenaa, niin Niin, kannattaa miettiä, että onko se vörtti eka yrittää spotti. 10 lisää yritystä. Ja vaikka saisikin sen, mutta sitten ei pysty loppuviikonloppuun reenaamaan, niin ei välttämättä vörtti. Eka spotti, eka sellainen kova juttu. Pitää miettiä vähän priorisointia. Kyllä se juoksupressistikki olisi mun prioriteetti sille oikeesti. On tapata sulta. Rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the Pull it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. My posters say now, I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. My posters say now, they be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah. Heard them guys just talking now and we don't pay that no mind. Didn't need to watch and know that I'll be there in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow my lights, camera, action, and shows. Smoking that dope So bad. we the new meth and Redman. We ain't real blood, but we brethrens. Run up a check and it's pending. She talking my news, we'll send them. The fam, you a dead man. Jesus, peace on my pendant. And we still independent. ISO, yeah, we trending. Watch what you say, don't offend them. They keeping it real, they commend them. People like get your wife pregnant. But I ain't trying to be dependent. I need money never ending. I'm talking 100%. I need the only you rent it. Word. Whoa, step in the spotty and watch how they panic. Yeah, we the duo, you know we dynamic. When we outside, we be stopping the traffic. Breaking their necks, them they upset. How them boys do more when they got less? How they on this and how they on that? How they got this and yeah, how they got that? Too busy watching us, they need to stop that. Talking my shit, you know we gon' pop that. See it, I like it, yeah, I'm gon' cop that. When we on top, how you on top that? Nah, you ain't got nothing on us. I'm steady calling your bluff. Pass me the split, need me a pub. You don't want smoke, tell them to Safkaa tässä välissä. Hirveä nälkä, kun pitää liikkua niin paljon. Vihdoin pääsin takaisin kesää, teepaidat, jäätelö. Tuntuu niin hyvältä. Lokakuu ja täällä on vaan teepätäköä, niin elämä on lifea. Kattokaa tätä jäätelöä. Tää on lifea. Hyvältä näyttää. Vitun luonnollista. Mä haluan vaan istua siihen silleen. Onko se jotain vittu epäluonnollista sulle vai? On. Sä oot epäluonnollinen. Sä oot yksi the freak of nature. Toi on kyllä kohteliaisuus enemmänkin. Nyt vähän chilliä menoa tässä välissä, otetaan vähän taukoa, syövää eväitä ja jatketaan treeniä. Tässä on niin pitkiä treenipäiviä, aloitettiin niin aikaisin. 1:30 vasta kello. Yleensä tyyliin menee treenaa joskus 1:30. Herää 1:30. Niin ja just se, että pitää tavallaan ottaa huomioon, että jos me halutaan 3 päivää kovaa reenaa, niin meidän ei mitään järkeä sykkiä aluksi joku 3 tuntia putkeen. Sitten me ollaan ihan rikki. Vaan enemmänkin silleen otetaan niinku lyhyitä treenisessioita pitkin päivää, silleen rennolla meiningillä, niin hyvä tulee. Aloitetaan aina lämpää ensin tämmöisillä kevyillä, rennoilla haasteilla, saa vähän semmoista parkour-fiilistä päälle, niin tässä on semmonen hyvä esimerkki. Meidän uudet ystävät Kaiva ja David on kans liittynyt seuraan ja tässä nyt vaan lämpäillään ja päivän tokat treenit alkaa. Ai ette. Yes, nice. Note to editor, just put some awesome banger on this. Ja mitäs täällä tapahtuu? Kättiä. Tässä kaide. Tosi tukeva kaide. Siihen hypätään kättä. Noin vaan. Tästä hypätään muuri. Täällä on hyvät käsiotat täällä. Solid muuri. Mulla on vähän liukkaat nää kengät. Toi muuri ei oo mikään maailman paras. Joo, se näyttää paremmalta kuin mitä se on. Sen kuulee tästä äänestä. Ei oo vaan sitä semmoista klassista. Joo, mulla on huonot kengät. Se ei oo oikeesti maailman paras muuri. Vaikka se näyttää sieltä.
Mulla on niinku molemmissa olkapäissä sellainen ongelma, että ne jotenkin liikkuu sille liikaa. Vähän sellaista pientä kuntoutusta käynnissä, niin pitää katsoa, että tää kättä tuntuu. Mullakin on nilkan kuntoutus käynnissä. Tämmöiset jutut voi olla joko positiivisia tai sitten se voi pahentaa sitä tilannetta. Et pitää silleen tosi tarkasti arvioida, että mikä on sopivan haastavaa just tähän hetkeen. Silleen, että saa oikeasti kuntoutettua sitä nilkkaa ja pystyy tekemään sellaisia juttuja, mitkä ei sit haittaa sitä palautumista. Eiköhän tää oo ihan fine. Oh fuck. Vähän otti polvikin, mutta ei pahasti onneksi. No ei ainakaan tullut läpi mitään haavaa tai Joo, mitään. ja Siis... mun nilkka on fine. Eli tää oli voitto. I see this as an absolute win. Mut damn! Se liukui silleen heti, se vaan tuli siihen seinään. Mä en ymmärrä. Pitää varmaan laittaa jalat ylemmäs. Polvet korviin niin sanotusti. Mut teet uudestaan vielä vai? Joo. Tää voi olla vähemmän koukuspolvet, niin sit ei oo vaaraa, että ne osuu. Joo. Tääkin osuu vaan ihan vähän. Mut et siinä jos käy silleen näin, niin siinä on mitään vaaraa, tässä on maa. Liukas. Mä en ymmärrä tätä seinää. Olipa jännä. No mä en tiedä, jos mä haluan tehdä tätä enää tän jälkeen. Kuunnelkaa tarkkaan. Siinä on jotain vahaa tai pinnotetta tai jotain, minkä takia se on noin liukas. Tää vinkumisääni on sellainen, mikä tulee aina jostain skeittivahasta. Ei oo tiilimuurin ominainen ääni. Polvet korviin. Joo. Siis no nyt oltiin siellä, hyvä. Todella hankalaa. Aivan järkyttävä vastusteleminen tossa, ettei liuu. Oi! Siis se oli ihan sairaan helppoa. On se silleen. Kyllä mä niinku katoin tota, että toi on ihan fine. Ei oo stikki. Ei oo. Joo. Ja oliko se one band stikki? Yeah. And up. Yeah man, easy. Oh, nice. Muistuttaa vähän sitä Mikkelin flyöä. Insert clip. Hui. Yes, so cool. Boom. How do you feel about it? What's like the hard part? Sensing the landing. Yeah. Like knowing how I'm gonna land. Maybe you could like overshoot it the first time and then go after the stick after Maybe. that. I reckon you got it. You just have to like commit to it now. That's the hardest part for me ever in parkour. Yeah. Joka kerta kun ottaa vähän vauhtia johonkin juttuun, niin sitten se rupeaa heti kuumottaa paljon enemmän. Volttikumpujen kuningas tai kuningatar. En mä ole mennyt. Joo, mä tiedän, mut silti. No joo, menis tuplat. Vanha meniskö? Menis. Oi. Nice. Ehkä paremmin. Sitä alkaa olla niin paljon lapsia, että me ei viitetä häiritä niiden tekemistä liikaa, niin siirrytään vaan seuraavalle spotille ja mahdollisesti tulee vielä lisää porukkaa messiin. No toisella ei ole kunnon dead stare. Otetaan parkour-tuntien lämppäliikkeen. Mikä ämpää? Pitäis sun mennä mukaan? Joo, siitä lähtis. Siis sä voittais, mutta sä et vaan haluu nyt rasittaa itse liikaa. Saavuttiin spotille ja siinä vartija odottamassa jo valmiina. Sä tais kuulla, että me tullaan. Joo. No niin, nyt me saavuttiin tänne uudelle spotille. Kaikki vähän väsyneet jo, mutta tultiin vielä tämmöiseen mestaan, missä tällaisia matalia penkkejä. Ihan kiva tällainen spotti tässä ihan keskustassa. Porukka vähän muuttu, eli Brandon lähti uusi kaveri mestoille, eli Lester. Yo. So now you have to do the backflip. Backflip. Tää on niinku hotelli ees. Tässä on tällainen vartija jäbä koko ajan kyyläilee, mutta ilmeisesti tää on ok. Plussat siitä. Suomesta tulisi ihan varmasti valittaa. Oi. Yo!
Ricky make it really hard, just wanna be friends. Treat the night like a video. What's coming next, hard to see the end. Yeah, I tread water in the deep end. I'll die younger, live penny days in my defense. In real life, we just pretend, let them sleep in. We should life feeling like a never ending repeat of the weekend. Yo. Yeah. Switch up how I breathe every time I see you. Yeah. Knowing what you want, I know just what you need. Yeah. Yeah. Here's the thing, I got you falling through. Chance I put it down, how you need that. Bet I'll make it all, don't wanna leave. It ain't nobody realize it's been dividends. I'm too calm, but the temperament been strong when I pencil it. I'm steady jumping, screening calls like I'm flipping bricks. Got everybody tapping in, but you One bang stick. subtle tell I know you got it. When you do the sauce, make me Kato, mitä mä sanoin? one bang. Target double tap it. Since day one of the season, but the working off season. Just talking they ball hard when all they really do is reach in. Limit time and small talk. Making dreams to existence like a young king at the Lincoln. Big facts for the pretense. Link up, we can sync up. And in the field off the long snap, make a big talk, let it sink in to the whole squad, get a ring team. Let the ops tell us thing then. Recent life feeling like I never end the repeat. I can't believe it. Yeah. Switch up how I breathe every time I see you. Yeah. Knowing what you want, I know just what you need. Yeah. Here's the thing, I got you falling through for the weekend. Chance I put it down. Ooh, cross-legged and everything. Switch up how I breathe every time I see it. No niin, jälleen jätetään yksi hyvä spotti taaksemme. Taas hyvä setti, vähän oli väsynyttä, mutta nyt kun Lester oli messissä kanssa, niin saatiin uutta energiaa, uusia hyviä hyppyjä. Ja nyt tuli taas positiivista palautetta. Joku nainen tuli vähän selittää. Mä ymmärsin täysin kaiken, mitä sanoi, se kehu meitä ja sanoi, että me ollaan komeita. Mut siis se kuvasi meitä koko ajan, niin oli aika siistiä. Joo, se nainen valokuvasi meitä, kaikki meidän hyppyy. Niin... Ois pitänyt varmaan plugaa. Ois siisti ollut nähdä silleen. Siis jos joku on lad move, niin tää on lad move oikeesti. Oikeesti tää on sitä Patreon maskuu, huhhuh. Äijä vaan niinku metsästää milfejä täällä oikeesti, Siis se kuvasi meitä tossa koko ajan, niin mulla tuli mieleen nyt, kun just me oltiin lähdössä, mä olin silleen, hei, et onks se julkaisee niitä minnekään? Sitten mä kysyn sieltä, sanoin, että joo, et se ei ois miettinyt niin pitkällä, mutta jos se julkaisee, niin sit se tägää meidät. Sitten mä annoin sille meidän IG:n nyt. Katsotaan, jos tulee jonnekin. Aika siistiä. Seuraavaksi Mahakurni eli Safkaa. Kato moro, mitä menee? Täällä on BBB Cribs. Mä voin näyttää vähän paikkoja. Tässä on meillä hienot nahkasohvat, sänky. Aivan todella nätti lamppu tässä näin. Jatketaan tänne eteenpäin. Vähän hylly, ei siinä. Tässä on tuuletit löytyy täältä näin ja sellaista. Mikäs? Ai sä tulit jo? Okei. Ihan vaan kättä väännettiin. Okei. Viimein pitkä päivä takana. Ollaan täällä hostellilla. Oikeesti nättiä olla tällainen hostelikämppä valmiina, varattuna. Ei tarvi silleen lähteä etsimään mitään yöpaikkaa jostain koulujen pihoilta riippumatonkaan niinku silloin kesällä roadtripillä. Tää on silleen parkour travelerille aika luksusta tällainen. Tää on valmis mesto jo. Feels good man. Niin siis tottunut reissussa oikeesti nukkuu vaan puussa, niin tää on kyllä kunnon luksussettiä. Mut huomenna tulee kyllä lisää settiä. Tänään oli aika monta hyvää spottia, mutta parastahan tässä reissaamisessa on se, että kukaan meistä mun lisäksi ei ole treenannut täällä ikin tässä Tukholmassa. Mä oon ollut täällä 2 kertaa aikaisemmin ja kaikki spotit on ollut mullekin uusia, et kunnon hyvää. Katsotaan kuinka paljon väsyttää ja jalkoja kolottaa huomenna. Tässä on kunnon banger spotti huomenna. Katsotaan mitä lähtee. Ja hei, nyt muista tykätä videosta, jos oot tykännyt meidän ensimmäisestä ulkomaanreissuvideosta. Kommentoi tähän ruotsiksi, että Miklas on ihan ok parkouraaja. Ja muista tilata kanava, niin näet sitten meidän seuraavatkin videot. Muista tilata kanava, niin me joskus tulevaisuudessakin päästään ulkomaanreissuille lisää. YouTube man. Tykkää jos tykkäsit videosta, nähdään ensi viikon videolla. Rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees.